Siinä hän tulee arvokkaasti, hitaasti ja rauhallisesti. Hän tietää, että ei tarvitse hötkyä. Tämä on ainoa kilpailu Suomessa tänä vuonna, Sitruunassa viskaskilpailu. Tässä hän näyttää sitä ihan parastaan. Hyvä yleisö, nyt kun hän aloittaa, osoitetaan, että me suomalaiset arvostamme voimaa ja annetaan hänelle raikuvat aplodit. Mä en musta koko se ympärysmitta oli. Hyvät ihmiset, käsiä yhteen nyt! Nyt se alkaa, voima jyllää. Noin hän aloittaa rauhallisesti, mutta vakaasti. Se on helpon näköistä. 2. Maitohakko kyllää hänellekin, mutta 3. 4. Hän tietää tarkkaan mitä hän tekee, ilmeistä näkee. 5. 6. 7. 8. Nyt se ollaan Juha-Matti Järven kanssa samassa. Hän tietää, että tää on kuin laskukone. 9. Hän tietää, että voitto on tällä ja hän antaa lisää. 10. Se on siinä. Tätä ketjupa helppo koko siinä. Kyllä se on kone. Se on todella kone.